ei teidän tarvitse tehdä mitään siellä. Jaa, tässä on tulossa taas kiva ajohetki tällaisella hienolla avoautolla. Kaunis päivä. Suomessa näitä poutapäiviä ei ihan aina kesälläkään ole, mutta onneksi on semmoinen vähän luminen tuo Suomen kevät. Jaa, ikään lähetä. Tuollahan on kauniita naisiakin tuolla rannalla biitsillä kävellä. Tekeköhän tää vaikutuksen? Siellä ne vaan tytöt pikattelee.